Tämä on Armas äänisarja. Ohjelma ikääntyneistä ja kulttuurin merkityksestä. Mistä saa iloa elämään? Millainen on oman näköinen elämä? Armas on valtakunnallinen taide- ja kulttuurifestivaali ja sarjan juontaa festivaalin johtaja Raisa Karttunen. Armas äänisarjassa puhutaan tällä kertaa teatterista. Miten teatterit rakentavat ohjelmistoaan ja miten huomioidaan eri-ikäisten katsojien tarpeet ja halut? Ja meitä kiinnostaa tietysti erityisesti ikääntyneet. Minä olen Raisa Karttunen ja vieraana ovat tänään yhteisöt ja osallisuusosaston päällikkö Jussi Lehtonen Kansallisteatterista sekä Tampereen teatterin johtaja Mikko Kandinen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Mennään samaten tuohon jo alussa esitettyyn kysymykseen. Kenelle teidän teatterissa tarjotaan ohjelmistoa ja miksi? Lähinnä me ollaan pirkanmaalainen teatteri. Että tavallaan se teatterin niin kuin luonne on sellainen, että kun se on jossain, niin se varmaan semmoinen välittömin vaikutusalue on semmoinen 30-40 kilometriä sen teatterin ympärillä. Se semmoinen kulttuurinen piiri. Että teatteri on silloin ajassa ja paikassa kiinni. Mutta esimerkiksi meille tulee 30% meidän yleisöstä Helsingistä. Ja sillä lailla vähän ollaan poikkeuksellinen. Se johtuu meidän varmaan ohjelmistosta ja kaikesta muusta, mutta me ollaan niin kuin vakiinnutettu. Me ollaan lähellä rautatieasemaa ja näin. Ja sitten täytyy vielä tähän heti samaan henkäykseen sanoa, että mehän tiedetään vaan ne ihmiset, jotka ostavat meidän liput. Me ei tiedetä, ketkä meillä käy. Eli kun mä katson meidän lipunostodataa, mä voin katsoa sieltä, että 60% tämä on ostanut vaikka 50-vuotias pirkanmaalainen naishenkilö tai naiseksi oletettu nimestä. Ja sitten kun mä menen katsomaan sitä esityksestä, niin siellä on niin kuin puolet on miehiä ja 3/3 lapsia ja kaikkea. Tämä on tämä teatterin tutkimisen, niin kuin, tämän yleisötutkimuksen niin kuin haaste. Että me saadaan niin kuin myyntidataa, mikä ei ole sama kuin katsojadata. Sen takia meidän on kauhean vaikea arvioida, että mitä me saavutetaan. Sitten taas nähdään esimerkiksi, jos meillä on viikolla esityksiä, siellä on enemmän niitä ihmisiä, jotka ei käy töissä. Ja sitten jos on viikonloppuisin-iltaesityksiä, niin sitten se on niin kuin taas toisenlaista se yleisö. Mutta tuosta palatakseni alkuperäiseen kysymykseesi, niin meillä on ainoa oikeastaan yleisösegmentti, jota me ei ajatella, on lapset. Koska meillä on niin lähellä siis nuoriso- ja lapsiteattereita, ja kaupunki ei halua siis kilpailua. Ja nämä kyseiset teatterit saa siis valtionosuuksia nimenomaan sen lasten ja nuorten teatterin suhteen, jota me ei taas saada. Ja sitten kun meillä on niin pienet katsomot, niin se, että meillä ei ole Excelissä siis varaa tehdä semmoisia esityksiä, joissa myydään niin kuin lastenlippuja. Koska se meidän tukijakauma on niin vinoutunut, että meillä on Suomen suurin tämmöinen prosentuaalinen määrä, että me joudutaan 55% hoitaa meidän menoista siis lipputuloilla. Kun se on niin kuin keskimääräisessä VOS-teatterissa siis 30%. Niin kuin. Ja että Kansallisteatterissa on 35, taitaa olla vähäisenkin näin. Ja sitten meillä on kaupunginteattereita, jotka hoitaa niin kuin 5% lipputuloilla. Mutta meillä se 55 on semmoinen, että me joudutaan oikeasti miettimään koko ajan, että käykö täällä joku. Ja se niin kuin pikkusen niin kuin aiheuttaa haasteita meille niin sanotusti kaikenlaisille sellaisille niin kuin myyntipoikkeamille sanotaan. No tosiaan mä en ole teatterijohtaja, mä oon yhteistyö- ja osallisuusosaston päällikkö ja puhun ehkä enemmän siitä näkökulmasta, mutta varmasti siis Kansallisteatterin tarkoituksena on palvella koko Suomea ja olla sillä tavalla valtakunnallinen ja myös tavoittaa ihan kaikenlaisia ihmisiä, mutta sehän ei ole niin yksinkertaista Suomessa, vaikka meillä on niin kuin, Kansallisteatteri on maailman vanhin suomenkielinen teatteri ja meille on tärkeää suomen kielen vaaliminen, mutta yhtä aikaa me haluttaisiin tavoittaa myös ihmisiä, jotka ei osaa suomea esimerkiksi, että niin kuin nämä haasteet on tosi isoja ja ehkä me suhtaudutaan niihin aika vakavasti näihin haasteisiin ja sen takia meillä on tämä yhteisöt ja osallisuusosasto, jota mä vedän ja meidän osaston tehtävänä on niin kuin, tehdä töitä sen eteen, että erilaiset yhteisöt, erilaiset ihmiset löytäisi tiensä Kansallisteatteriin
sekä katsomoihin että näyttämöille ja että erilaiset ihmiset olisi osa meidän niin kuin prosesseja eri tavoilla. Ja meillä on niin kuin erityispainotuksena sellaiset eri tavoin stigmatisoidut ja marginalisoidut yhteisöt. Ja ennen kuin mä olin tässä tehtävässä, mä oon ollut kiertueen näyttämön taiteellinen suunnittelija ja me ollaan tehty niin kuin sellaista yhteisöllisesti suuntautunutta dokumenttiteatteria esimerkiksi vankilasta vapautuvien ihmisten kanssa tai lastensuojelussa olevien nuorten kanssa tai sitten pakolaistaustaisten taiteilijoiden ja ihmisten kanssa ja sitä työtä jatketaan. Sitten meillä on tämä kiertuetoiminta, joka suuntautuu just sitten erilaisiin niin kuin terveydenhuollon ja sosiaalitoimen yksiköihin ja vankiloihin ja vastaanottokeskuksiin ja sitten myös kouluihin. Ja sillä tavalla yritetään sitten viedä esityksiä ja teatterityöpajoja ja taidetyöpajoja, viedä niitä sellaisiin paikoihin, mistä ihmiset niin kuin ei elämäntilanteensa takia pääse teatteriin ollenkaan. Että tällä tavalla me työskennellään ja tämmöistä kiertuetoimintaa meille ja kaiken tämän tarkoituksena on paitsi tuoda ihmisiä osaksi sitä, niin myös tuoda niiden ihmisten niin kuin asioita osaksi sitä teatteria. Että me ajatellaan, että teatteri on sellainen paikka, jossa keskustellaan yhteisistä asioista ja paitsi keskustellaan, niin tehdään niistä esityksiä ja ollaan eri mieltä myös. Ja se on niin kuin myös paikka, jossa käydään niin kuin yhteiskunnallista keskustelua, joka voi olla myös joskus poliittista tai mitä on poliittinen. Eli teillä on hyvin vahvasti tämmöinen niin kuin kohderyhmäajattelu ja myös tämmöinen niin kuin osallisuuden kasvattaminen on niin kuin keskiössä siinä, mitä te teette. Joo, kyllä. Se on mun mielestä, me halutaan, että ihmiset kokisivat, että ne on osa sitä kansallisteatteria eri tavoilla, mutta ei se välttämättä tarvitse olla hirveän syvällistä, että se on ihan tosi hyvä osallisuus, että ostaa lipuja tulee katsomaan, mutta ehkä joku haluaa ostaa lipuja tulla katsomaan ja osallistua keskusteluun sen jälkeen, tai ehkä joku haluaa olla osa jostain esitystä ja olla siellä jossain tekijäpositiossa tai lopulta päätyä jopa näyttämälle, niin kuin se on myös mahdollista, mutta tavallaan tämä osallistaminen on ehkä semmoinen, mistä olisi kiva keskustella tänään, koska se on mun mielestä myös vähän väärin ymmärretty käsite ja se ei ole mikään autuaaksi tekevä asia, niin kuin, se ei ole mikään ihme, joka niin kuin pelastaa tämän maailman tai yhteiskunnan. Se on musta tosi tärkeää, mutta ehkä jos ajatellaan vaikka just niin kuin ikääntyneempienkin ihmisten tavoittamista, niin onko se sitten oikeudenmukaista, että se tehdään silleen, että niiden ihmisten pitäisi hirveästi osallistua siihen taiteeseen, jos ei ne välttämättä halua, koska se, että ihminen on vaikka ikääntynyt, niin ei tarkoita, että se muuttuisi. Ehkä se kuitenkin on tärkeää, että sitä taidetta on saatavilla niin kuin monella tavalla, että on sellaista taidetta, mihin on tosi matala kynnys osallistua, eikä tarvitse tehdä hirveästi itse. Ja sitten niille, jotka on tosi innostuneita, niin niille on sitten myös mahdollisuus tehdä sitä enemmän, että musta tuntuu, että aika monissa niin kuin vaikka avustushauissa niin kuin on tällaisia avustuksia, joilla halutaan edistää vaikka ikäihmisten mahdollisuutta osallistua kulttuuriin, niin siellä on usein sellaisia kriteerejä, mitkä on mun mielestä niin kuin problemaattisia tai joista ainakin pitäisi keskustella, että niin kuin, kun me viedään esityksiä vaikka palvelutaloihin, niin sinne tulee aika hyvin ihmisiä sieltä palvelutalosta katsomaan. Voi olla, että vaikka 80 ja niin kuin tosi huonossakin, tai niin kuin ei enää niin kauhean toimintakykyisiä ihmisiä, niin nekin voi tulla sinne ja nauttia siitä taiteesta ja olla osa sitä tilannetta. Niistä tosi monet ei ehkä halua osallistua. Ja sitten siellä on 5 aktiivista, jotka haluaa. Että tavallaan meidän pitäisi miettiä vähän isosti tota asiaa ja tarjota sitä mahdollisuutta osallistua isosti, mutta myös, että ei tarvitse niin paljon osallistua ja silti on osa. No miten tämä Tampereella näkyy, Mikko? No noin, 4,5 vuotta sitten, kun mä tulin tuonne Tampereen teatterin johtajaksi, niin ensimmäinen asia, mitä mä tein, oli, että me perustettiin semmoinen kuin uudet näyttämöt-osasto, jolla on oma tuottaja ja omaa henkilökuntaa. Ja tämän näyttämön periaatteena on se, että me oltiin tehty erilaisia tutkimuksia, jos me huomattiin, että meillä on semmoinen aika iso, se oli 15-18% ihmisistä, jotka ei käy meillä, mutta haluaisi käydä, mutta jostain syystä ne ei voi. Ja sitten kun ruvetaan katsoa niitä syitä, niin nehän on tosi, niitä on taas kymmeniä. Jotkut ei pysty olemaan ihmisjoukoissa, jotkut päästävät ääniä, ja he eivät sosiaalisia, heillä on neurologisia, sosiologisia. Sitten on ihan ihmisiä, joilla ei ole yksinkertaisesti yhtään rahaa. Ja sitten on esimerkiksi ikäihmisiä, joilla ei ole ne ei pysty liikkumaan. Ja näin. Me ruvettiin hahmottaa näitä ryhmiä ja niille uudet näyttämöt ja eri
niin kuin ratkaisuja, koska näillä ryhmillähän ei ole yhtä ratkaisua kaikille. Et meillä on tämmöinen esitys, joka me viedään kaikille erityisryhmille, vaan me ruvettiin sitten niin kuin näin. Ja siitä meillä on tullut esimerkiksi meidän yksi pääyhteistyökumppani on tämmöinen erityistä tukea vaativien tamperelaisten aikuisten ammattiteatteri Neo, jotka ovat nyt esimerkiksi meidän Taru Sormusten herrassa esittämässä Örkkejä ja Hobitteja siellä, ja he saavat palkkaa. He ovat siis kehitysvammaisia ammattinäyttelijöitä. Ja tämä oli meille hirveän iso steppi, että meillä on siis, no he ovat meidän kollegoja, tämä meillä niin kuin sosiaalista, tämä ei ole niin kuin mitään sosiaalityötä, vaan he ovat täällä töissä ja he ovat niin kuin kollegoita. Ja mä oon yrittänyt sanoa tätä, että tämä prosessi on itse asiassa sellainen, että me opitaan enemmän niiltä. Me kyseenalaistetaan niin kuin meidän niin kuin NS-neuronormius, että millaisen näyttelijän pitää olla ja mikä on se meidän kauneus ja toimintakyky, ihanteet. Ja sitten niin kuin meidän näyttelijät on niiden neonnäyttelijöiden kanssa ja ne oppii ihan tosi paljon siitä, että mitkä meidän prosesseissa on pielessä. Että kun nyt puhutaan näistä erityisryhmistä tai ikäihmisistä näin, niin se prosessi ei ole yksisuuntainen, että siinä tarjotaan jotain, vaan se, että kun taiteilijat heittäytyvät, varsinkin teatteri, joka on tämmöinen niin kuin vuorovaikutuksellinen taide aina, kun he heittäytyvät näihin yleisöihin, niin se vaikuttaa siihen taiteeseen. Se vaikuttaa siihen, miten sitä taidetta tehdään, ja se vaikuttaa sitten loppujen lopuksi koko ajan niihin prosesseihin, ja loppujen lopuksi se vaikuttaa siihen katseeseen, millä esittävää taidetta, ja ylipäänsä taidetta, tai sitten loppujen lopuksi ihan ihmistä katsotaan. Että tämä on niin kuin tosi moninainen juttu, ja me niin kuin nyt aletaan vasta ymmärtää semmoista, mihinkä me ollaan tässä hypätty tämän uuden näyttämöiden kautta. Ja siellä me ollaan myös, niin kuin, meidän taiteilijat on tehnyt palvelutaloissa, ja siellä on yksikin meidän taiteilija, niin hän oli tämmöistä niin kuin tankotanssia esimerkiksi, niin siellä semmoista ihmiset, jotka on rullatuolissa, ne tulee siihen tankoon niin kuin kiinni, että nyt mä kanssa, ja että se aiheuttaa niin kuin monenlaista niin kuin reaktioa ja osallistumisen halua. Joo, mä mietin tätä Taru Sormuston herraa, että se on varmaan sellainen näytelmä, joka tavoittaakin hyvin niin kuin laajalti erilaisia yleisöjä, että sekä nuoria että myös niitä, jotka jo 70-luvulla ovat lukeneet sen Tolkieninsa aikoinaan. Mutta miten nämä eri ryhmät otetaan huomioon silloin, kun teatterilla lähdetään suunnittelemaan ohjelmistoa? Mietittekö te, että niin kuin tällä houkutellaan ikääntyneitä, tällä houkutellaan nuoria, tällä houkutellaan, tiedätkö, lapsit, katsojia tai jotakin? Miten vahvasti se näkyy siinä ohjelmistosuunnittelussa? No, mä voin vastata tämän meidän osaston osalta. Eli meillä on tämä kiertuen näyttämö, josta siis just nämä erilaiset suljetut laitokset voi tilata esityksiä. Ja siinä me niin kuin ajatellaan tälleen, meidän isoin niin kuin tilaajaryhmä on palvelutalot, eli just ikäihmisten asumisyksiköt. Niin että meidän ajatus on, että ikääntyneille ihmisille voi tarjota ihan kaikkea sitä taidetta, mitä muillekin aikuisille ihmisille voi. Ja mun mielestä pitääkin, että sen pitää olla korkeatasosta ja sen pitää olla katsojaa haastavaa. Se on Kansallisteatterin periaate muutenkin. Me ollaan draamateatteri ja me ollaan taiteellinen teatteri. Niin kuin silloin se on se sama linja, mikä siinä muussa ohjelmistossa niin on tässä ohjelmistossa, jota me tarjotaan palvelutaloille. Ja meillä on niin kuin 5-8 esitystä siellä vuodessa ohjelmistossa, joita voi tilata, ja mielelläni näkisin, että siellä olisi niin kuin teatteria. Ja pienimuotoisiahan nämä on 1-3 esiintyjän esityksiä. Että siellä olisi aina jotain niin kuin teatterillista, koska me ollaan kansallisteatteri ja se on tärkeää. Mutta mielellään siellä olisi niin kuin tanssijuttua, runojuttua, musajuttua, sirkusjuttua, niin kuin eri taidelajeja. Ja niissä käsiteltäisiin kaikkia aiheita, mitä ihmisyyteen liittyy. Minun mielestä palvelutaloissa olevia ihmisiä on heidän kunnioittamista tuoda esiin myös vaikeita aiheita niiden esitysten kautta. Ja näihin esitysvierailuihin kuuluu aina keskustelu, että sen esityksen jälkeen on keskustelu. Ja jos se tilaaja haluaa, niin siihen liitetään sitten myös se työpaja. Ja silloin tarjotaan tekijäpositiota niille sen paikkapalvelutalon asukkaille. Sen lisäksi, että on tarjottu katsojapositiota. Ja sitten kun meillä on projekteja, jos on mahdollista, että me päätetään tehdä niin kuin jonkunlainen niin kuin just tällainen dokumentaarinen taideteatteriprojekti yhdessä vaikka jonkun palvelutalon kanssa, ja silloin sitten on mahdollista saada vielä syvällisempi niin kuin tällainen tekijäpositio, vaikka nyt sen palvelutalon asukkaille. Just tällä hetkellä sellaista ei ole tekeillä, mutta on ollut kyllä näitä myös tällaisia hankkeita, että tavallaan se
osallistamista voi olla enemmän tai vähemmän. Ja mun mielestä on tärkeää, että se koko skaala on olemassa, mutta että tuodaan monenlaista taidetta ja se tehdään saavutettavaksi mahdollisimman monille siellä asuville ihmisille. Ja tässä kaikkein keskeisintä on ehkä sitten, jotta se onnistuu, niin se yhteistyö niiden palvelutalojen ja niiden työntekijöiden kanssa. Että siinä pitäisi olla sellaista luottamusta ja uskallusta ottaa riskiä. Sehän on aina poikkeama palvelutalon arkeen, kun se muuttuu se ruokasali näyttämöksi. Niin tälleen mä ajattelen, että niin ikääntyneitä ihmisiä on arvokasta huomioida heitä aikuisina, joille on syytä tehdä korkeatasoista ja haastavaa taidetta. Mä oon ihan samaa mieltä. Ja Pirkanmaalla tämä on tietysti pikkusen pienempi tämä markkina. Sanotaan, Kansallisteatterihan on siis koko Suomen teatteri ja me ollaan niin kuin näin. Niin me tehdään tämmöinen palvelutaloja kiertävä draamaesitys oikeastaan niin kuin 3 vuoden välein tai 2 vuoden välein, riippuu mikä on. Ja me ollaan lähdetty siihen prosessiin aina, että me ollaan kysytty, että mitä te haluatte. Me käydään, meidän työntekijät käy ja ne juttelee niiden kanssa ja ne lähes aina vaan haluaa jonkun klassikon. Ja meillä oli siis Dostojevskin Idiootti, oli silloin minkä he halusivat ensin ja nyt oli Juhani Ahon Rautatie, mikä tulee ensiltaan. Ja nämä on niin 2-3 niin kuin ihmisen esityksiä ja kauhean usein ne haluaa, että siinä olisi kiva, että siinä on niin kuin musiikkia, että se on niin kuin monimuotoinen teatteriesitys, semmoinen, niin kuin, että siinä käytetään näin. Ja se on niin kuin yksi tapa. Jussilta kysyisin, että mua aina on ihmetyttänyt tämä, että esimerkiksi Britanniassa on tosi vahva ja siinä on ihan tosi paljon semmoisia niin kuin independent niin kuin ryhmiä, joilla on tämä Reminiscence Theatre, tämä muisteluteatteriskene, mistä vähän ehkä mitä sä kuvailit, joka tarkoittaa sitä, että esimerkiksi mennään johonkin palvelutaloon ja siellä käynnistetään se joku prosessi ja sitten ne on yleensä sellaisia immersiivisiä esityksiä. Esimerkiksi niillä järjestetään tämmöisiä, että on 30-40-luvun vaihde ja sitten sinne laittaa radiosta soisen musiikki ja sitten tuodaan sitä ruokaa ja näin. Ja sitten on joku lauluesitys, joka liittyy siihen ja näin. Ja siis tämmöisen, niin mä oon aina miettinyt, että mikä se Reminiscence Theatre niin käännettänyt. Se voisi olla joku muisteluteatteri tai joku, se on niin kuin dokumentaarisen teatterin yksi laji tai oikeastaan tämmöinen näin. Ja tämä on ihan monille niin kuin ammatti. Kuulostaa hienolta. Joo. Ei ole Suomessa toi iso juttu, mutta ehkä jotain ton tyyppistä voisi olla. Ja mulle tulee tuosta itselleni mieleen, kun me ollaan niin kuin tehty esityksistä erityisversioita, joita on sitten niin kuin viety just tällaisiin niin kuin muistisairaiden vähän niin kuin osastoille. Että usein palvelutaloissa, palveluskeskuksissa on useita osastoja ja sitten on tavallaan nämä muistisairaiden, jotka on enemmän suljettuja kuin muut. Ja sitten ehkä sekin on ollut sellainen havainto, jossain vaiheessa aika iso havainto, että kun me mennään sinne palvelutalon, ehkä ruokasaliin tai juhlasaliin, viedään sinne se esitys, niin sieltä muistisairaiden osastolta ei kovin paljon sinne tuu niitä. Tai ne sanoo suoraan, että sieltä me tuodaan ehkä 2 parasta. Ja tämä on niin kuin aika karu. Olen kuullut tämän niin kuin palvelutalon työntekijältä. Se tarkoittaa niin kuin heistä ikään kuin parhaassa toimintakyvyssä olevat. Ja silloin mulla on jäänyt mieleen, että ne kaikki muut. Ja niin me ollaan sitten tehty versioita, että ne menee just sit sinne muistisairaiden osaston olohuoneeseen ja toivotaan, että kaikki sieltä voi tulla. Ja sitä ajatellaan, että kaikki mitä sitten sen esityksen aikana tapahtuu on osa sitä esitystä ja se on aika hauskaa, että toi voisi tosi hyvin toimia. Tosin vaatisi aika syvällistä niin kuin yhteistyötä sen yksikön kanssa, että siellä voisi tehdä ruokaa siinä ja voisi pukeutua ja näin, mutta hirveän hyvä idis mun mielestä, ehdottomasti kokeilun arvoinen. Mutta silloin kun esiintyy siellä, niin se on tosi hauskaa esiintyjälle. Kyllä mä tykkään tosi paljon. Mun mielestä siellä on ihan sen takia, että mä oon usein mitä mä itse olen tehnyt mun prokkikset, ne on voinut olla just Shakespearea tai Pablo Nerudaa tai Osip Mandelsista, niin tällaista runojuttua. Ja mun niin kuin pahin vihollinen on semmoinen katsoja, joka yrittää ymmärtää, että mitä toi tarkoittaa, mitä toi sanoo, kun se ei ole tarkoitettu niin kuin ymmärrettäväksi, vaan se on niin kuin runouden kieltä, joka on intuition kieltä ja rytmiä ja sellaista, niin ne heittäytyy ton tyyppisiin tunnetilojen vaihteluihin ja rytmeihin ja lähestymiseen. Ne niin kuin tosi vahvasti reagoi, eikä vaan niin kuin myös äänellisesti, tai nousee seisomaan ja tarttuu kiinni ja sitten me yhdessä esiinnytään siinä, niin ne on ollut ihan todella mulle niin kuin taiteilijana, esiintyjänä niin voimaannuttavia kokemuksia. Suosittelen sitä tosi paljon, että se on kurjaa, että ne muistisairaiden siellä asuvat ihmiset niin kuin jää syrjään, helposti jää syrjään niin kuin näistä taidejutuista. Muutenkin jää syrjään elämästä. Se muistisairaus on
raskas ja se syrjäyttää ihmisen tavallaan ihan totaalisesti. Näin ei tarvitsisi olla. Näin. Toi muistuttaa tästä mun läheisten ystävien tekemästä tankotanssia ja miten oli runonlausuntaa ja tankotanssia ja ne oli tosiaan niin kuin ja kaikki, ne oli hyvin suosittu, ne on varmaan 50 kertaa esittänyt sitä eri palvelutaloissa ja siinä se henkilökunta katsoo, kun sinne tuodaan sitä tankotanssitankoa keskelle sitä ruokahuonetta, että mitäs täällä ja ruvetaan pistää uikkareita päälle, niin sillä että mitä me ollaan tilattu. Kyllä, joo. Ajattelen niin kuin ikääntyneitä myös niin kuin laajemmin yleisönä, että varmasti niin kuin klassikot on niitä, mitä toivotaan ja varmaan tämmöinen niin kuin muistoihin perustuvat tai muisteluun perustuvat esitykset myös. Mutta onko teillä kokemuksia siitä, että te olette yllättynyt jotenkin, että kun teidän ohjelmistossa on ollut jotakin, että joku omituinen uppuaakin tavallaan ikääntyneisiin, että onko me edelleen niin kuin avoimia ottamaan vastaa myös erilaista ohjelmistoa. Kyllä Tampereen teatterihistoriassa varmaan siis tämä, missä on kanta esitetty siis 4 varmaan, siis Lea Klemolan isompi. Ja niin kuin tavallaan miten se, kun luulisi, että se on siis pelkkää kiroilua, alasti olemista ja humalaisia kaatuilee ja näin, niin siihen, että miten niin kuin tavallaan tällä ennakkoluuloisesti sanottuna mummo-yleisöön se on niin kuin uponnut siellä ihan täysillä, niin mun mielestä todistaa sen, että eihän sitä voi niin kuin ennustaa, että mikä se on. Se on varmaan se isoin niin kuin yllätys meille. Meillä oli viime syksynä ensi-illasta tytöille, jotka ajattelevat olevansa yksin, joka on Ujuni Ahmedin romaanin perustuva esitys suurella näyttämöllä, joka käsittelee niin kuin somaliyhteisön asioita Suomessa. Ja me ajateltiin, että varmaan sinne tulisi paljon sen somaliyhteisön jäseniä katsomaan, mutta tämä on ollut yllätys. Sinne tuli suomalaisia ikäihmisiä todella paljon ja se oli loppuun myyty pitkään ja se katsojaprofiili oli hyvin perinteinen Kansallisteatterin katsojaprofiili. Varmasti siellä on ollut somaliyhteisöjen jäseniä, mutta niitä ei näy siellä pilvin pimein. Ja ehkä myös se aihe, mitä se käsittelee, se on silpomisaihe, niin on semmoinen tosi problemaattinen sen somaliyhteisön sisällä. Eli että voi olla myös painavia syitä, miksi sinne juuri ei tule sitten yleisöön somaliyhteisön jäsenet helposti. Tai heille ei ole helppoa tulla sitä välttämättä katsomaan, mutta on hyvin merkityksellistä myös, tai kaikki katsojat on erittäin tärkeitä. Ja tässä oli mielenkiintoista, että ehkä kuvitelma oli, että se olisi jonkinlaista profiilia ja se olikin ehkä just sitten vähän toisenlaista profiilia se katsomo. Täynnä kyllä mä luulen, että Kansallisteatterin yleisö olettaa, että esitykset on moninaisia ja niin meillä on aika sellainen vahva katsojapohja ja myös ikääntyneemmät haluaa nähdä monenlaista ja sittenhän siitä saa tykätä tai olla tykkäämättä, että niin se kuuluu tarinaan myös. Se on osa tätä taidetta, että toinen naama nauraa ja toinen itkee, niin se kuuluu myös siihen katsomoon. Ja kun meillä on Jussin kanssa kummallakin siis tutkijatausta, että me ollaan siis taiteen tohtoreita kumpikin. Niin. Sä et sanonut siitä mitään. Mä ihmettelin, että miksi siitä ei tullut mitään juonnossa. Me ollaan varmaan kohdattu, ja mä oon kohdannut tuolla siis esittävän taiteen tutkijakoulussa, niin näitä yleisötutkijoita. Niin mä tajuan tästä, että kun antaa yleisöstä jotain kommenttia, niin mä tajuan, kuinka hataralla pohjalla se on. Koska yleisötutkimus on aivan oma hommansa ja se on todella kompleksista ja se on niin kuin pikkutarkkaa ja tällaista. Niin mä oon aina sillä lailla, kun yleisöstä joku sanoo, että tällaistähän tämä yleisö on, niin mä oon aina sitä, ei ole. Sen mä ainakin tiedän, että sitä se ei ainakaan ole. Kyllä, että kysykää tutkijoilta, ne tutkii sitä päivittäin ja ne tietää, kuinka järkyttävä niin kuin suo se on. Ja jos sieltä pienestäkin osasta voi jotain sanoa, niin se on jo paljon. Se on totta ja ehkä tässä on mielenkiintoista myös se, miten taiteilijat hahmottaa sen yleisön, että se on varsinkin näyttelijöille, niin taitaa mun omaa kokemusta ja ehkä myös olen tästä paljon kuullut ja jutellut ja jossain määrin tätä myös tutkinut, että näyttelijä hän lukee sitä yleisöä kuin piru raamattua. Että siellä tulee todella vahvoja yleistyksiä. Mä oon kuullut tosi monesti Kansallisteatterin kulississa, kun odotetaan näyttämölle menomaan, siis näyttelijä itsekin, niin että ne on ihan kuolleita. Se on aika raju väite. Että jos sitten mennään katsomaan, niin ei siellä kovin monta eksitusta välttämättä kuitenkaan sitten tapahtuu. Tai ne vihaa mua. Tämä on aika, että ne siis mä näin, että ne vihas mua. Sen jälkeen, kun mä rupesin tekemään itse kiertuetta
vuonna 2006 niillä Shakespeare-sonettiesityksellä, mulla oli semmoinen, joka Rakkaus ei ole ajannarri-esitys, niin mä tajusin, että toi on niin paha kupla se, miten näyttelijät katsoo yleisöä. Se on niin paha kupla ja se on aivan vinoutunut juttu. Se, että katsojalla on joku ilme päässä, ei kansi ottaa hirveän henkilökohtaisesti. Se ei tarkoita sitä tai tätä. Et kun mä sitten menin niiden sonettien kanssa just vaikka palvelutaloihin tai kehitysvammaisten asumisyksiköihin, niin siellä tapahtuu koko ajan siellä katsomossa, niin ihmiset itkee ja sitten jälkeenpäin käy ilmi, että ei se liittynyt siihen esitykseen tai sai epilepsiakohtauksen. Mä luulin, että toi niinku todella nyt koki suuren kokemuksen, mutta se olikin ihan vaan epilepsiakohtaus. Ei se ollutkaan, tai että niinku jonkun naama on vaan juuttunut johonkin ilmeeseen ja se ilme on ihan koko ajan, mutta ei kansi ottaa henkilökohtaisesti. Tai aika vaikeaa on, jos ottaa. Että tavallaan niin yleisö on mysteeri, ihmisyys on mysteeri, yleisö on moninainen. Se on maailman hienoin juttu on teatteri, koska on yksi esitys tavallaan. Siitäkin voi keskustella, onko yksi esitys, mutta jos nyt kuvitellaan, että on semmoinen ilmiö kuin esitys, tämä esitys, jolla on tämä nimi, joka nyt esitetään, ja sitten siellä on niitä katsoja, niin jokaisen katsojan päässä on myös oma esityksensä ja se syntyy jokaisen katsojan mielessä. Se liittyy sen elämänkokemukseen, sen kehon tilaan, sen mielikuvitukseen, että tavallaan se on valtavan hienoa, että siinä samassa tilassa on niin valtavan monta esitystä tavallaan yhtä aikaa. Ja totta kai jokaisella esiintyjällä on oma käsityksensä siitä, mikä tämä on, ja ohjaajalla voi olla eri käsitys kuin jollain, ja kaikki se parhaimmillaan se on jotain virtausta, mitä tapahtuu ihmisten välillä. Ja sitten toisaalta meillä on hirveän isoja kulttuurillisia, kollektiivisia asioita, mistä me ei päästä irti, jotka pakottaa meitä katsomaan esityksiä tietyllä lailla. Ja ennakkoluuloja, massiivisia kollektiivisia ennakkoluuloja, että jos ajatellaan niin kuin mun lapsuutta 70-luvulla, niin oli ehkä just ruvettu ajattelemaan, että naiset on ehkä just ihmisiä niin kuin tavallaan. Ja nyt kun ajatellaan, mihinkä me ollaan tultu nyt niin kuin sen moninaisuuden niin kuin semmoisen ymmärtämisessä, että meillä on niin kuin ongelmia tämän moninaisuuden ymmärtämisessä, eihän me olla vielä lähelläkään mitään, niin meillä on tämmöisiä, tai kreikkalaista ajattelee, että orjuus on ihan ok, ja ne oli maailman älykkäin kanssa, niin kuin että meillä on niin massiivisia semmoisia kollektiivisia niin kuin katsomistapoja, joille ei mahdeta mitään samaan aikaan, kun meillä on tämä tilanne, mitä Jussi. Niin sitten ruvetaan niin kuin näitä kerroksia laittaa, niin siitä tullaan just siihen, että on aika arroganttia sanoa yleisöstä jotain. Ja tästä tullaan siihen, että kun me suunnitellaan näitä esityksiä, niin me ei ehkä silloin, puhun koko repertuaarista, en näistä meidän uusista näyttämöistä, vaan koko repertuaarista, niin silloin me varmasti ajatellaan enemmänkin sitä, että mitkä ovat semmoisia asioita, joita meidän on tärkeää sanoa. Ja varsinkin meidän populaarimpien esityksien kanssa, että onko niissä joku semmoinen asia, jonka takia tämä on nyt pakko tehdä. Ja Sormusten herra on ehdottomasti populaaria, se on ehdottomasti isojen näin, mutta siellä meillä oli tosi tärkeää ottaa siis siinä tarinassa oleva esimerkiksi tämä moninaisuuden asia, että se story periaatteessa kertoo siitä, että meillä on tosi paljon eri rotuja, kulttuureja täällä ja ne ovat kaikki niin kuin vihoissa keskenään, ennakkoluuloisia toisia kohtaan ja väheksyvät toisiaan, mutta niiden on pakko ruveta etsimään toisistaan yhteyksiä eikä eroavaisuuksia, jotta he kaikki eivät tuhoudu. Ja tämä oli niin kuin tärkeää tehdä se. Ja tästä me niin kuin, tavallaan se moninaisuus on siellä ja sitten me mentiin, että sitten tämän castin pitää olla ja siellä pitää olla diversiteettiä siellä. Ja sitten me ollaan otsikoissa, että Tampereen teatteri teki Frodosta naisen. Vain siksi, että meillä on naiseksi itsensä identifioija, joka esittää Frodoa, joka on sillä, että se on kyllä hobitti, se ei ole edes ihminen, että miettikää vähän. Mutta siis, että nämä on tärkeitä. Tai meillä on Galadriel, joka on selkeästi niin kuin drag-esiintyjä. Että se ei ole Cate Blanchett, vaan se on no en hänestä oletetusta sukupuolestaan mitään, mutta siis, että se on niinku, että siellä on niinku tämmöisiä asioita, että me mietitään niinku ehkä enemmänkin semmoisia, ja nämä aiheet on taas niinku yhteisiä kaikille näille niinku yleisösegmenteille tietyllä tavalla. Ja se on musta tosi tärkeää, varsinkin niissä isoissa populaareissa esityksissä.
Mutta yksi asia, mikä ilman muuta täytyy aina ottaa myös huomioon, on tietenkin raha. Ja nyt kun valtion tuet pienenee ja muutenkin on taloudellinen tilanne, mikä on, niin varmaan myös niin kuin lipputulojen merkitys kasvaa. Että millaisia paineita tämä nyt sitten aiheuttaa teattereille? Siis ihan suunnattomia. Ja enemmänkin kun mä oon lipputuloista ja siitä nousemista, enemmänkin mä oon siis huolissani tämän alan kehittymisestä, just alalle tulevista freelancereista, niistä, jotka niin kuin, ei ole vakiinnuttanut paikkaansa, kellä ei ole työsopimuksista, tämmöisistä. Ja ylipäänsä niin kuin kulttuurialan, minkälaista niin kuin keskusteluvolyymiä se oikeasti edustaa. Siis kulttuuriala työllistää niin kuin, muistaakseni 5 kertaa enemmän kuin maa- ja metsätalous ja niin kuin teollisuus yhteensä. Niin jos sitä ruvetaan ajaan alas ja näin, niin se tarkoittaa siis kokonaisesti, se tarkoittaa sellaisen hirveän määrän niin kuin hirveän ison äänen hiljentämistä. Mun mielestä siitä tässä on kysymys. Sitä ääntä on hiljentämässä semmoiset ihmiset, jotka ymmärtää, että noi ei mua kuitenkaan äänestä. Silloin niin kuin se halutaan hiljentää sen takia. Musta se on ihan tarkoitushakuista. Toi on karua ja voit olla hyvin tuossa oikeassa. Mä ehkä haluaisin tuoda tuohon vielä toisen näkökulman, tai se on se että niinku, nyt meidän pitää niinku kysyä itseltämme, meidän kaikkien ja yhteisönä ja ehkä jonkinlaisena kansakuntana tai mitä nyt on tämä tämmöinen Suomi, että halutaanko me, että meillä on taidetta ja kulttuuria? Onko meillä jotain niinku henkistä sisältöä vai ollaanko me vaan niinku rajat kartassa, joita me halutaan puolustaa? Miksi me halutaan puolustaa niitä? Onko täällä joku sisältö, mitä me halutaan puolustaa? Niinku mitä on ihmisyys? Mitä on tämän maan ihmisyys? Me ollaan mun mielestä niiden kysymysten äärellä ja totta kai me niin kun katsotaan päättäjiä, että mitä he ajattelee. Näkeekö ne, että on olemassa jotain arvoa suomalaisella kulttuurilla tai suomalaisella taiteella ja niin siitä me voidaan kysyä sitä itseltämme. Me taiteilijat, pidetäänkö me tarpeeksi ääntä itsestämme? Miksi meitä ei kukaan edusta kansanedustuslaitoksessa? Silloin kun oli COVID, kävi jotain tosi ihmeellistä ja kurjaa, että teatterit pantiin kiinni, mutta ravintolat sai olla auki. Siinä on vaan yksi syy. Näillä on edustus, niiden etuja ajetaan, näiden ravintoloitsijoiden etua, mitä mä en yhtään vastusta, sitä ajetaan siellä Arkadianmäellä, mutta meidän taiteilijoita ei siellä kukaan oikein niitä jaksa ajatella. Meille se on karu viesti. Se on karu viesti, se on, että teitä ei tarvita ja tämä tuli pandemian aikana. Ja nyt se tulee tosi rajusti uudestaan. Ja meidän pitää itsestämme ääntä, jos ehkä me ei olla niin tärkeitä, ehkä meidät voi lopettaa. Mä haluaisin kysyä sitä ihan kaikilta. Mä haluaisin ehkä viestin myös niille, jotka kuuntelee tätä podcastia tai äänisarjaa, että tarvitaanko taidetta Suomessa, tarvitaanko kulttuuria, jos tarvitaan, niin me kaikki voidaan siihen vaikuttaa. Ja jo nyt on semmoinen tilanne, että tuloerot kasvaa ja joillain on rahaa, niin mä toivon, että jos te olette sitä mieltä, että se on arvokasta, niin käyttäkää sitä taiteeseen ja kulttuuriin. Nyt niitä rahoja tarvitaan, jos me halutaan, että meillä on tämä ilmiö. Se on helppoa ajaa alas. Se on yllättävän helppoa ajaa alas. Ja eihän nämä nuoret, jotka nyt on valmistunut tälle alalle, niin voi olla, että menee pari vuotta, niin te on pakko vetää johtopäätökset ja etsiytyä jollekin toiselle alalle. Se kuolee nopeasti. Nyt me voidaan kysyä sitä itseltämme, halutaanko me Suomessa taidetta ja kulttuuria. Ja että kuitenkin meillä on paljon ihmisiä, joilla on mahdollisuus jotain siitä maksaa, niin viesti, että te kannattelette sitä koko juttua nyt, kun valtio ei sitä tee, mikä sen kuuluisi tehdä. Ja tässähän ei synny minkäänlaista säästöä, kun se lisää työttömyyttä. Ja kun me kaikki tiedetään, niin taiteella on itseisarvo, mutta taiteella on myös kaikenlaisia välinearvoja. Se lisää elinkeinotoimintaa, se lisää hyvinvointia, se lisää yhteisöllisyyttä. Se tuottaa, mutta sitä ei vaan voi välttämättä aina ihan suoraan osoittaa, miten se meni euromääräisesti. Joo, ja sitten musta on tosi käsittämätöntä sekin, että kuinka vähän niin kuin, ollaan niin kuin perillä näistä rakenteista ja mitä tässä tapahtuu. Esimerkiksi Hesarissa oli ihan just semmoinen kirjoitus, jossa sanottiin, että joo, mä katsoin tilastoja, 3,5 miljoonaa teatterilippua myydään Suomessa, mutta nehän ostaa vaan tosi pieni porukka. Sitten on se, että hei, 80%, katso sitä samaa tilasta, että 80% näistä ihmisistä ostaa 1 lipun vuodessa. Että heavy usereita. Sitten seuraavaksi oli se joku 15%, jotka ostaa 2. Ja sitten se on se 4-5% näistä, jotka käy enemmän kuin 3 kertaa.
Myös semmoisia niin kuin oletuksia ja ihan Hesarin että sitten tulee tämmöiset jää elään, että mun mielestä tätä tietoa on tosi vähän. Ihan niissäkin, jotka käy teatterissa jotenkin, että se on niin kuin ollut jotenkin niin kuin automaatiot koulussa, käydään teatterissa ja sitten ollaan tuossa teatterissa. Kotimaista elokuvaa vaan jotenkin niin kuin tehdään, se jotenkin niin kuin tapahtuu. Ja sitten tämä suomalainen niin kuin musiikkikoulutus tai jotenkin, niin eihän nyt Sibelius Akatemiaan kukaan, koska kyllä ollaan tekemässä valtavia leikkauksia joka paikkaan. Että ei se ole niin kuin vaan, että se vaan niin kuin on. Se, niin kuin, ja että jotain kiinnostaa niin kuin näytteleminen, niin kyllä ne hyvät sitten kato ja kyllä ne niin kuin, kyllä niin hyvää taidetta sitten ostetaan. Ei, kun sitä ei sitten enää edes tehdä, niin sitten sä et voi niin kuin ostaa. Mä uskon, että tässä on niin kuin tosi paljon semmoista ihan tiedon puutetta myöskin. Ja se tyhjöhän täyttyy valtavaa vauhtia, että jos ihmiset lopettaa sen suomalaisen vaikka teatterin tai tanssin niin kuin katsomisen, niin meillä on niin kuin semmoinen englanninkielinen viihde, joka tulee joka paikasta, se täyttää sen tyhjön tosi nopeasti. Että jotta se taide olisi tässä maassa niin kuin mahdollinen, niin sen pitää olla moninaista. Ja siihen tarvitaan sitä yhteiskunnan tukea, koska sieltä moninaisuudesta nousee aina uusi ilmiö ja sieltä nousee myös vientituotteita ja niin kuin sieltä nousee ihan sellaista suoraa tuloa myös. Mutta tavallaan niin kuin jotta meillä on tulevaisuus, niin meillä pitää olla sellainen niin kuin pelto, jos kasvaa monenlaisia kukkia. Se on niin kuin kestävyyttä. Me tarvitaan kestävyyttä. Niin kuin kysymys on oikeasti siitä maanpuolustamisesta myös tässä taiteessa, että tavallaan meidän henkisestä kantista. Ja mä kannatan sellaista peltoa, jos kukkii moninaiset kukat. Joo, ja tämän taloudellisen tilanteen myötä varmaan myös eläkeläisten maksukyky on alentunut, mutta vieläkö tullaan teattereihin bussilla? Vieläkö tulee niin kuin eläkeläisryhmät busseilla katsomaan teatteria? No mä en tiedä mitä ryhmiä ne on, mutta niin kuin tavallaan meillä on aika vahva tämä meidän niin sanottu ryhmämyynti, eli agentit. Ja ne myy varmaan niin kuin 2-30% meidän lipuista. Ja mähän en myöskään tiedä, ketä ne on, ketä meillä käy. Mutta mä tiedän ne tyypit, jotka niitä myy ja välittää, niin ei ne ole pelkästään. Siellä on niin kuin tosi paljon urheiluseuroja ja kaikkea näin. Mutta sitten taas tämä, että ketä sinne tulee, niin sitten siellä voi olla eläkeläisiä, mitä sen urheiluseuran kautta menee ja näin. Mutta kyllä se on niin kuin tosi vahva ja me kuunnellaan niitä kanssa tosi paljon, että mitkä niitä kiinnostaa. Jos meillä on semmoisia niin kuin juttuja, joita meillä on vähän bubbling under, että tehdäänkö me tätä. No se oli tosi hyvä. Jos tulee tällaista, niin sitten me kyllä tullaan tai näin ja näin. Ja kyllä me sitä niin kuin kuunnellaan niin kuin tosi paljon. Mutta näistä lippujen hinnoista ja näistä sanoisin, että nyt tulee alvikorotukset ja kaikki inflaatiokorotukset tähän iskee teattereihin iski tosi paljon, koska teräksen, puun ja kaikki muut hyödykkeet, ne hinnat nousee heti. Ja sitten me ollaan jo myyty niillä vanhoilla hinnoilla niitä lippuja. Meidän se lippujen korotussykli on niin kuin vuosi. Me ei päästä siihen inflaatioon mukaan. Tämä näkee tilastokeskuksesta, kun katsotaan yleinen inflaatio, kulutus, on monenlaisia inflaatiokäyriä. Ja sitten nähdään kulttuuri ja näin, niin inflaatio. Se tulee sillä niin kuin tosi jäljessä siellä, koska me ei ehditä siihen reagoimaan. Sitten me otetaan se kaikki takkiin. Että mutta me ei olla koskettu meidän ilmaisiin lippuihin, joita on esimerkiksi kaikukortti ja varattomien liput, jotka tulee sieltä. Niihin, se ei tuo meille mitään säästöä, siis ihan oikeasti se on fakta. Ja me ei niin kuin olla nostettu meidän lasten, niitä me myydään tosi vähän, mutta niin kuin opiskelija- ja eläkeläisiä näitä. Että sitten ne, mitkä nousee, on niin kuin hyvät paikat musikaaleissa tai joku tämmöiset, ne niin kuin sitten nousee. Ja sitten niin kuin muut, että mä uskon, että se menee enemmänkin näin se kehitys varmaankin. Että se lippujen hintojen dynaamisuus tulee muuttumaan, vähän niin kuin VR:lläkin. Voi ei. Voi päästä hyvin halvalla Tampereellekin. Joo. Joskus, jos sattuu ottaa siihen. Joo. Mutta eli tämmöinen, tiedätkö, teatterin saavutettavuus on teille kuitenkin erittäin tärkeä agenda. Se on musta ihan itseisarvo. Niin. No siihenhän liittyy sitten muitakin asioita, jotka on olennaisia ja jotka ei ole niin yksinkertaisia, joita tässä pähkäillään niin kuin, miten sen saavutettavuus tapahtuu myös silleen, että erilaiset ihmiset kokisivat sen tilan turvalliseksi
sinne ihan fyysisesti pääsee ja näitähän nyt on paljon meidän teatterissa parantunut, ne on paljon parantunut, kun meillä oli tämmöinen peruskorjaus siellä Kaisaniemen puiston päädyssä, niin siellä on nyt hyvin fyysisesti saavutettavat tilat. Suuren näyttämön puolelle ei ole niin, mutta kyllä sinnekin ne aina pääsee. Omat kommervenkkinsä siellä on, koska se on vanha kiinteistö. Mutta myös on tosiaan tämä keskustelu siitä, miten se tila on turvallinen erilaisille ihmisille ja sehän on julkista tilaa ja siellä ollaan yhdessä. Siellä on monenlaisia ihmisiä, pitää sietää erilaisuutta tai niin kuin joskus se voi olla myös siitä kiinni. Mutta vaikka autismin kirjolla olevat ihmiset, niin myös tätä keskustelua käydään, että järjestetäänkö joskus sellaisia näytöksiä, jossa huomioidaan sellainen juttu, että miten se olisi heille saavutettava ja järjestää se koko näytös vähän eri tavalla. On huomioiden. Mä oon ollut semmoisessa, missä voi siis liikkua, valot on päällä, saa päästää ääniä ja olla. Sitten tulee ihan niin kuin toisenlainen systeemi ja näitä pitäisi olla siis joka toinen esitys. Munkin tekisi mieli hyppiä välillä. Mutta miksi meillä on tämmöiset? Miksi katsomusta pitää olla valot pois? Miksi täällä pitää olla hiljaa? Näitä konventioita. Niin. Ja myös tämä kysymys tavallaan näistä tekstityksistä on tämmöinen ja tavallaan tästä tulkkauksesta, että meillä nyt kauheasti on sitä pohdittu, kun me just halutaan tavoittaa niitä eri kielisiä ihmisiä ja toisaalta erilaisia katsojia ja siinä on ehkä todettu, että suomenkielinen tekstitys voi olla aika hyvä juttu kanssa. Ja kuvailutulkkaus. Kyllä. Näkövammaiset. Mutta se suomenkielinen tekstitys palvelee yllättävän monenlaisia katsojia. Siis sellaisia maahanmuuttajia, jotka jonkin verran osaa jo suomeen, niin sitten siellä voi auttaa heitä myös sellaisia ihmisiä, jotka näkee, mutta ei kuule kauhean hyvin tai jotain. Siis siinä on niinku aika moni juttu ja mietitty, että jos me tekstitetään, niin millä kielellä, niin yllättävästi siellä tutkimuksissa nousi, että tekstittäkää suomeksi suomenkielisiä esityksiä. Mutta totta kai englanniksi. Meillä on ollut nyt viime keväänä aliohjelmistossa Metsä Furiosa, se oli kokonaan niin rakennettu, että sen pystyy katsoa suomeksi ja englanniksi tai espanjaksi. Ja meillä on ollut myös näitä produktioita, mitkä on meidän osaston tuottamia, niin meillä on ollut myös suomi-arabia ja näin, että tehdään hommia että erikielisetkin ihmiset vois kokea kansallisteatterin omaksi, mutta se on kyllä ison työn takana, että siinä koko se koneisto pitää miettiä alusta lähtien uusiksi. Ja sitten tullaan jo niihin niin kuin nettisivuihin. Ja voiko Suomessa ostaa lipun teatteriin ilman, että osaa suomeen, niin se ei välttämättä jossain kohti siellä. Kun sä painat luottotietoa, jotain siis kaikkea tämmöistä. Tuo suomenkielinen tekstitys on erittäin hyvä, varsinkin niin kuin ikääntyneitä ajatellen. Esimerkiksi mun äitini, joka on niin kuin huonokuuloinen, niin sanoi, että hän ei halua käyttää kuulolaitetta, mutta jos olisi tekstitys, niin se olisi aivan mahtava palvelu. Se tekstityskin on moninainen asia, että on niin kuin surtitles ja subtitles, tai miten se olisi suomeksi, että missä se screeni on siellä, mistä luetaan, tai sitten tämä niin kuin mobiililaite. Niin, mobiililaite ja niin kuin sanotaan captions, että tavallaan sitten se on taas, sitä vaatii sitten sitä laitetta, mutta ne ei ole kyllä vaikeakäyttöisiä, mutta niin kuin näissä on omat, siinä mennään vähän niin kuin jotkut ohjaajat vastustaa näitä, ja koska se vaikuttaa siihen katsomiskokemukseen, mutta vaikka siinä Metsä Furiosassa oli just tässä mobiililaitteessa, niin siitä tuli tosi hyvää palautetta. Ihmiset sanoivat, että se oli hirveän helppo käyttää ja se ei häirinnyt sitä katsomiskokemusta. Eikä se häirinnyt kyllä sitä. Olin itse siellä näyttelemässä, niin ei häiritse sitä yleisökontaktia. Että se ei ne ihmiset roiku siellä mobiililaitteessa, niin katsoo sitä esitystä ja sitten ne vilkaisee sinne mobiililaitteeseen ja siitä ei tule mitään valoa, mikä niin kuin häiritsisi. Iso kiitos tästä avartavasta teatteri- ja itse asiassa tämmöistä yleisestä kulttuurikeskustelusta sekä Mikko Kanninen että Jussi Lehtonen. Kiitoksia. Kuuntelit Armas äänisarjaa, juontajana Raisa Karttunen. Tutustu Armas-festivaaliin ja äänisarjan muihin jaksoihin osoitteessa armasfestivaali.fi. Armas, ikääntymistä juhlistamassa.